Mä oon Lindbergin Päivi tästä THL Lapset, nuoret, perheet -yksiköstä. Ja tosiaan mun oma tausta on kyllä varhaiskasvatukset sillä, että on mulle ihan tuttu asia, että ei tämä nyt ihan hirveän iso kynnys ehkä ollut tulla. Mutta sinänsä aina mielenkiintoista katsoa jonkun toisen valmisteleman pohjalta. Ja mä oon nyt tässä vähän yrittänyt miettiä omaa näkökulmaa täydentää tässä. Et oikeastaan mä haluaisin aloittaa sillä, että... Eli varhaiskasvatus on aika erilainen, jos ajatellaan niin kuin vertaa vaikka tuohon, mitä Marke äsken puhui. Nyt kun sehän on sijoitettu tässä matalan kynnyksen palveluiden kehittämisessä tähän otsikon varhaiskasvatus, koulu ja oppilashuolto alle. Ja sitten kuitenkin varhaiskasvatus on tällä hetkellä ainoa tästä kokonaisuudesta, joka ei esimerkiksi ole oppilas- ja opiskelijahuoltolain alasta toimintaa. Et esiopetus on, mutta varhaiskasvatus ei ole. Joten se luo jo tietyt lähtökohtaisesti niin kuin haasteet kehittää tätä yhtenä pompsina. Ja sitten myös toisaalta niin kuin mielettömästi mahdollisuuksia, mutta oikeasti aika paljon myöskin nyt semmoisia niin kuin haasteet, jotka liittyy tähän määrittelyyn. Voisi sanoa näin, että se on ehkä tämä tuen tarpeen määrittely tai arviointi varhaiskasvatuksessa on ehkä tietyllä tavalla vähän epämääräisempää. Kun mä kuuntelin Markea justi, että kun siinä on niin kuin terveydenhuollossa esimerkiksi vaikka just näitä kouluterveydenhuollossa esimerkiksi on tämmöisiä kyselyitä ja on jotain tiettyä strukturoitua näin. Mutta varhaiskasvatuksessa se perustuu hirvittävän paljon siihen henkilöstön niin kuin oman osaamiseen ja aktiivisuuteen myöskin. Et onhan siellä toki tullaan nyt siihen, että myöskin rakenteita, mutta se on oikeastaan voisi sanoa, että niin kuin kaikki tilanteet, että se antaa todella paljon potentiaalia, mutta siinä on samanaikaisesti hirveän paljon haasteita. Et se on niin kuin semmoinen tärkeä näkökulma. Eli mistä tämä nyt menee, plussastaksi tämä menee. Eli sit Sakarasta. Se meni niin kuin... No mutta oikeastaan vielä takaisin sinne. Siis kumpi? Mistä? Tämä. Nämä kaksi. Eli nyt se on takaisin siinä ekassa, eikö niin? Joo. Eli lyhykäisyydessään näin, että toimitaan yhteistyössä vanhemman huoltajan kanssa joka päivä. Ja sitten se, että koko pedagogiikka jo sisällään pitää tämän tuen näkökulman. Et niin sanottu hyvä perustoiminta on jo sinällään sitä lasta hyvin paljon tukemaan. Ja sitten, että pystyy varhaiskasvatus, kun siellä lapset on joka päivä ja monesti koko päivä, niin siellä on hirveän hyvät mahdollisuudet myöskin silloin tunnistaa ne tuen tarpeet. Joo, eli tosiaan kehityksen oppimisen tuki, niin se on jo sinällään osa sitä laadukasta varhaiskasvatuksen toimintaa. Se liittyy siihen koko sen ympäristön kehittämiseen ja se liittyy siihen kaikin puolin siihen pedagogiseen toimintaan. Ja tämä tulee niin kuin varhaiskasvatussuunnitelman perusteista, esiopetuksen ja opetussuunnitelman perusteista ja tietysti myös varhaiskasvatuslaista, joka meille tuli voimaan 2013. Mennään aika nopeasti nämä. Tuki kirjataan, että nythän ensimmäisen kerran, kun 2013 tuli varhaiskasvatuslaki, niin siinä määriteltiin nyt ihan tämmöiseksi velvoittavaksi toiminnaksi, että jokaiselle lapselle tulee laatia varhaiskasvatuslapsen oma varhaiskasvatussuunnitelma. Ja sehän on sillä tavalla niin kuin hyvä lähtökohta, koska se on myöskin tämmöinen matala kynnys, se oikeasti laaditaan kaikille ja siinä on tarkoitus niin kuin rakentaa sille lapselle siellä ympäristössä ja toimintaympäristössä sopivaa pedagogiikkaa ja hakea yksilökohtaisesti lapselle sopivia ratkaisuja yhdessä sen perheen ja vanhempien kanssa. Ja siihen samaan suunnitelmaan kirjataan myös kaikki tuen tarpeet, jos lapsella jotakin sellaisia on. Ja voisi sanoa näin, että senkin pitäisi sen kirjaamisen olla semmoista hyvin niin kuin matalan kynnyksen kirjaamista, eli ei lähdetä hakemaan jotakin diagnosoitua tuen tarvetta, vaan oikeasti keskustellaan yhdessä ja lähdetään miettimään, että miten me voitaisiin meidän toiminnalla ja tällä ympäristöllä ja niillä tilanteilla, mitkä meillä on, niin tukea sitä lasta ja haetaan niitä ratkaisuja yhdessä vanhempien kanssa. Ja hetkinen. No niin.
se arviointi on tarkoitus tehdä yhteistyössä. Eli voisi sanoa näin, että se, että me esimerkiksi seurataan sitä lasta päivittäin, toimitaan lapsen kanssa päivittäin, dokumentoidaan avoimesti ja kirjataan myöskin muistiin sitä, mitä tapahtuu ja mitä me havaitaan, niin se mahdollistaa myöskin semmoisen jatkuvan havainnon ja seurannan. Lapsi on itse se tärkein tiedontuottaja, jos ajatellaan sitä toimintaa. Tämä vähän niin kuin voisi sanoa, että koulussakin, miten parhaimmillaan opettaja voi toimia lasten kanssa, niin varhaiskasvatuksessa näin tulisi toimia. Eli siellä on ne varhaiskasvatuksen ammattilaiset, jotka toimii niiden huoltajien kanssa yhteistyössä ja sen lapsen kanssa päivittäin. Ja sitten siellä on ne monialaiset kumppanit, jotka mahdollistaa sitten sen, että voidaan saada niin kuin lisätukea siihen arjen toimintaan tarvittaessa. Nyt oikeastaan minusta tärkein kysymys tässä, kun me puhutaan siitä yhteistyöstä huoltajien kanssa, on se miten-kysymys. Eli tuossa, oliko se nyt Marjatta, joka ensimmäisessä puheenvuorossa sanoi tämän, että pitäisi olla tämmöinen walk-in-periaate ja toimia ilman titteleitä. Niin mun mielestä voisi sanoa, että varhaiskasvatuksessa, kun lähdetään rakentamaan tota luottamusta ja tasa-arvoista vuorovaikutusta keskinäiseen kunnioitukseen perustuvaa toimintaa yhdessä vanhempien kanssa, niin silloin puhutaan just siitä, että toimitaan ilman titteleitä ja oikeasti toimitaan siinä arjen yhteistyössä yhdessä sen lapsen hyväksi. Ja se on silloin parasta mahdollista yhteistoimintaa. Ja meillä on nyt tällä hetkellä, nyt minulla on hyvä tilaisuus tässä mainostaa sitä, mikä meillä on THL-rakenteella tällä hetkellä. Eli me ollaan tekemässä tämmöistä opasta ja verkkokoulutusta, joka liittyy yhteistyöhön, monialaiseen yhteistyöhön, sen toteuttamiseen ja edistämiseen. Ja siinä tullaan sitten myös tähän näihin tietojenvaihdon kysymyksiin, että siinä on tämmöinen aika iso lakipaketti. Mutta siellä voisi sanoa, että kaksi keskeisintä asioita, jotka liittyvät nyt juuri tähän kokonaisuuteen, niin on se, että miten otetaan puheeksi, kun me tiedetään, että se ei aina olekaan niin helppoa. Et periaatteessa varhaiskasvatus ja ne tilanteet päivittäin antaa loistavan mahdollisuuden niin kun ottaa puheeksi, keskustella lapsen asioista, me huomataan jotakin. Mutta sitten se ei välttämättä olekaan niin helppoa, kun me toimitaan niiden ihmisten kanssa, niiden vanhempien kanssa päivittäin. Me kohdataan ne joka päivä myös sen puheeksi ottamisen jälkeen, ja silloin se kynnys ottaa puheeksi helposti nousee. Ja toinen on se, että miten me uskallettaisiin toimia. Eli nämä kaksi näkökulmaa on vahvana siellä meidän oppaassa ja verkkokoulutuksessa, ja nämä on tullut sen palautteen ja kehittämistyön pohjalta, mitä me on nyt pari vuotta jo näiden välineiden eteen tehty. Eli meillä on ollut kentän ihmiset mukana, ja nämä on niin kuin ne pari ihan ydinkysymystä, jotka on noussut siihen esille. Ja tämä on nyt tällä hetkellä pilotoinnissa tämä meidän opas- ja verkkokoulutus, ja näitä kannattaa seurata THL:n sivulta, että milloin ne tulee kaikkien käyttöön ensi vuoden aikana. Ja silloin sieltä toivon mukaan löytyy tähän miten kysymykseen myöskin aika paljon vastauksia ja ratkaisuja. No sitten, hetkinen, joo. Hyppäsinkö mä nyt yhden yli? Joo, eli sitten tullaan tähän monialaisen yhteistyön kysymykseen. Ja oikeastaan voisi sanoa näin, että tällä hetkellä jo, siis varhaiskasvatuksessahan toimitaan monialaisessa yhteistyössä sekä siellä sen oman toiminnan sisällä, että sitten myöskin niin kuin muiden lasten ja perheiden palvelujen toimijoiden kanssa. Mutta tämä on myöskin sellainen asia, jossa on varmaan aika paljon vaihteluja, että riippuen niin kuin esimerkiksi kunnasta toiseen, että miten nämä asiat on organisoitu ja miten tämä yhteistyö on rakennettu. Et Reetta olisi ehkä osannut kertoa paremmin siitä, miten Salossa tämä toiminta tehdään, että mä en siihen mene, koska mä nyt tarkastelen tätä ehkä enemmän yleisellä tasolla, tätä asiaa. No sitten lapsen ääni, se on tietysti se tärkein, että millä tavalla me ihan oikeasti kuullaan ja nähdään sitä lasta.
Eli tähän nyt on koottu niitä erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, miten hyvin sitten oikeasti se lapsi on osallinen siellä omiin asioihinsa liittyvissä kysymyksissä ja ylipäätään nähdäänkö me, kuullaanko me lasta, kuinka sensitiivinen kasvattaja on, että se on se ydinkysymys, että miten uskaltaako lapset puhua, onko ne sitä, mitä ne oikeasti on, osaako ne näyttää sen, mitkä niiden tarpeet on. Ja huomataan, kun me pienistä merkeistä ja heikoista signaaleista asioita ja niin edelleen, että tämä on se ehdottoman tärkeä ykkösasia, miten lapsen ääni kuuluu ja miten se lapsi näkyy. Ja tässä lyhyesti nyt vielä koostettuna. Eli oikeastaan tärkeä olisi se, että kun me toimitaan sen lapsen kanssa ja me kohdataan niitä vanhempia varhaiskasvatuksessa päivittäin, että niistä muodostuisi jonkinlainen kokonaiskuva. Et silloin se yhteistyö on onnistunutta, kun meillä on perheiden kanssa, vanhempien kanssa yhteinen käsitys siitä, että mitä ne sen lapsen tarpeet on. Ja että liittyykö ne lapsen tarpeet niin kuin esimerkiksi oppimisen ja kehityksen kysymyksiin, vai onko siellä esimerkiksi sellaisia asioita, jotka liittyykin siihen perheen tilanteeseen. Ja silloin niin kuin ne on, nämä molemmat näkökulmat on tärkeää ottaa huomioon. Ja se, että varhaiskasvatushan on ensisijaisesti nimenomaan sen lapsen kehityksen ja sen pedagogisen toiminnan. Että se on se, voisi sanoa, se ykkösperustyö, mutta käytännössä katsoen. Ja se osaaminen liittyy siihen, se on nimenomaan siihen se lapsen kanssa työskentelyyn. Mutta sen takia on niin tärkeää, että ne yhteistyön kanavat on kunnossa ja että sinne saadaan myös apua sit niitä muita toimijoilta tarvittaessa. Että varhaiskasvatuksen kasvattajien tehtävänä ei ole osata sitä kaikkea, mitä se monialainen yhteistyö siihen toimintaan voi tuottaa, vaan että se tapahtuu niiden rakenteiden kautta. Kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia, Päivi. Onko sinä se kolme?